Joo, me pysäytettiin se. Mä luulen, että me otetaan turpaa ihan tuohon noille. No niin, Sami, käppäs tuo Allatun botan nyt vingi tuolta valtaamassa. Itse asiassa saat viikonloppu vapaan, jos tuota ostat sen Night Visionin. Tai ainakin teet toisen profiilin vitsi sinne. Sinnehän saa kolme tota asejuttua käyttö. Mullakin oli tuossa yhdessä vaiheessa, niin mulla oli ykkössetissä niin oli kiikari ja sit kakkossetissä oli sitten tota Night Vision. Aika kätevä vaihella. Tännehän tuli sillä alle uusi suntikka. Minulla on täällä oma suntikka. Sehän nyt ei vaan käy. Ampuuks ne sitä? Kai ne ampuu sitä. Joo, mäkin ampuu sitä. Ai niin se on siinä. Okei, joo. Se räjähti just. Toivottavasti ne ei nähnyt minne. Tämä menee siitä kiivetä ylös vai? Eh! Vaan parkkeerata siihen. Jep. Näin vähän tuon resupplyjaa vaan. Mä en pistänyt näitä valoja turhaan päälle. Tää on vaan ihan sen takia, että ne on cool. Kato, pukaaks sullekin nää minun pakoputket hieman tänne taaksepäin? Pakoputket? Mitä sä oot on niissä? No siis luukut on auki, mutta... Ai jaa, no kato, kun mulla on valunut nää pakoputken sivuprofiilit maahan asti. Toi meitä eiku siis nämä? Niin, siis tää ei... Joo, siis mä ajattelin, että nää... Ei, nää niinku ei ihan minun mielestä kuulu asiaa, että pakoputket leviää tälleen näin. Ei välttämättä. en mä tiedä, ootko sä ostanut sen aerodynamic upgradein siihen. Niin, pakoputkiin. Niin. Sertannu pakoputki. Sieltä tuli vähän asiakkaitakin. Tässä on joku tuhlaajapoika. Pistetään tuhlaajapojalle panoksista. Niin se on vähän hankala, kun tuolla missä sä nyt oot, niin pitäisi olla pimmeä näkö, että näkee tosi hyvin läheltäkin. Mut sit jos meet johonkin vähän pitää ampua kauemmas, niin sit olisi kyllä aika kätevä olla se kiikari. Molempi pahempi. Mitä helvettiä, porukka kävelee tänne? Mitä sä teet? Kiiveen. Niinku tässä on tosi hyvä niinku kahtoo pimmeen näillä tota rakkoakin, niin näkkö sillä kipää. Dai badaa badaa. Oho! Mitä? Body. Hetkinen, se oli muuten vihollispodi. Jaa, joku ampu C4 minun niska. No se oli varmaan se tyyppi. Se on siinä takana! Takana! Se on eri tyyppi, mä tapoin sen podilla tippuneen jo. Ei se podilla tippunut minua räjäyttänyt sen alussa. Ei se olisi kerennyt painaa sitä laukasinta ja ampua samalla. Tuo oli se tyyppi todennäköisesti. Ah, joku rivaiva. Joink! Mitäkin mulla ei oo granaatteja? Minkä takia täällä ei oo tilaa ampua singon? Ota tosta singon panoksia ja ammu silti. No, kun... Hetki, pitäisikö mun laittaa ne vähän fiksumpaa paikkaa? No mä en pistä ne tähän näin. Mutta minnekä tästä ammut? Taivaalle? Täällähän on... Vihollinen. Kuoliko sinä omiakin? Kuoli yksi, mutta kuoli se vihollinen. Noniin. Result. Se vähän näyttikin siltä. Vihollinen singola siihen vitun sumppuun. Siinä sumppu ollut enää siinä kohtaa. En mä nähnyt siinä kuin sen yhden oman. Ai niin just, että se oli semmonen, että voidaan uhrata. Niin. Joku siis en mä nähnyt sitä omaa siinä, vaan mä näin vaan sen vihollisen ja katoin, että siinä ei oo hirveä. niin semmonen kato putkinäkö. Vihollinen. Ei näe muuta kuin sen vihollisen, näkee pelkkää punaista. Sami, ei! Tumpa. Must kill the enemy. Au. Se sama jätkä C4:sta ja se tuli sinne. Tänne. Niin, on tännehän se hyppäs niskaa. Mun mielestä. Aina saa requesta tai repaari. Joo, mut se ampu tuolta yllältä paski. Hetkinen, tuliks sinne taas? Eikö se on meidän kai? Okay. There you go. Mäpäs pistän tähän tämmösen, jos sä haluut mennä tonne vuoren huipulle vaikka. Lemps. Kappas.
Our new base is here. Ei tässä nyt huonosti voi käydä. Perse. Maximka Maximka. Siinä on nyt aika semmonen mouthful. Maxima Simka. Maksimaalinen Simka. Mispäin mun pitää ohi? Tänne päin. I've got this. Täällä muuten pääsee kätevästi tällä porilla tonne. Huh, sweet. Ha! Kunnon kärpälöintipaikka. Hihihihi. Ring it, bitch. Haavoitin yhtä tyyppi. Se ei varmaan tuu ampumaan mua. Ei se. No he. En mä saanut edes sitäkään sieltä. No, ja se vielä sai minut. Se manaka! Kolmas kerta putkee sama jätkä. Sulla on nemesis. Tässä varmaan... sillalla on... hevitankki. Sillalla? Niin. Jaa. Suntika yläpuolella olisi, mutta en siellä ole MacRiderit, ne hoitis. Ah, tuossa onhan suntikka lähempänäkin. Mäpäs voinkin ottaa tuon oman suntikan pois tuolta. Paljon siellä on aikaa? Ollaanko me valtaamassa esti? 3.20. Aika reilusti. Oi saakeli Maxi. Sain sen Maxi, mutta kuoli. Ammuimme toisemme. Ah, se rivaivas. Tässä ei ne revivein. Tää tarvittais kyllä joku noheva engineeri, joka pudottais panoksia. Mä voin pudottaa sinne panoksia. Mä pistin taktisesti tuohon keskelle tietä ton mun suuntika. Because why the fuck not? Au. Koska eihän siellä oo niitä C4-tyyppejä. Ei yhtä. Mä pistin sen siihen kivien luokse. Panoksia kaikille. Hetkinen, mä pistän ne tänne taloon, missä sä oot. Missä sä ees oot? Mä oon eri talo. Mä hiilaan tän Maxin, mutta tossa ois panoksia. Hei, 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 ammun niitä Maxinis. Wow, wow. Mä siellä käy vihollisia. Okei, mä tuun tästä yli. Sieli toi jo mennyt muuten. Niin, patruunoita. Kiitos. Saa suorit. Pimeänällähän tuonne näkee helposti. Au! Maxi! Oh my god, ammu tonne portaisiin singola mielellään. Ai. Niin just sinne portaisiin sinne. Sinne portaisiin. No ei täällä oo muita portaita. Jaa, joku revaivas. Au. Siinä oli 5 vihollista oottamassa siinä. Mun naama eessä. No, sit joku ruumis pässäili siinä mun eessä. Ha, todellakin meen tuolla beaconilla tonne ylös ja todellakin mä otan yöaseen ja otan light assaultin. Meen tuonne vuoren päälle. Jos se ampuisi vaikka 4. kerran se sama jätkä miltä. It would be my dream! Oh! Tää homma nyt mönkään voi mennä, mistä ne ampuu. Perkule, sain ne vielä hengitä. 20 sekuntia aikaa. Kannattaa spawnata johonkin lähistölle. Hetkinen, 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 kuka ampuu minun suntikkaa? Stop it. Stop it.
saa ampua minua. Juokse tänne päin, jos et alueella. On kiire. Nyt on kiire! On alueella. Joku ampuu sitä suuntaan. Joku ampuu sinun suuntaan. Mitä? Kuka helvetti sitä nyt ampuu? We've acquired the facility. Ja mistä? Kysymys on mistä? Täällä on yksi lentoalus. Mä näen mistä päin, mutta en vielä näe tyyppiä. Voisitko korjata sitä, please? Ah, se taisi kuolla. Se oli sinkomies. Homma ties. Sinkomies, homma ties. Pitäisikö vaihtaa ihan itekin insinööri? No, ei tässä nyt pitäisi saada enää kamoja vaihdettu. IT ampuu sinne, jes. Jes. No. Ai vitsi, että sain napsuteltua hyvin, mutta en hengiltä. Minne sitä ne on helvetin turvallista vie? No kyllä se nyt melkein niinku mihin tahansa pää. Aha, jahas, Mr. Harasseri, ajan vaan ihan miten sattuu. Tota saa ampua kans. Pitäisköhän minun tota pistää nää valot pois? Mitä minä puhun? That's insane. Tuolla on suntikka. Tota, minä ajan tän johonkin tänne parkkiin. Hetkinen, tuolta mäen päältähän ampui noin sinkomiehet. Mitä sitä ihan oikeesti näyttää? Kannattaako mun ajaa tätä eteenpäin? Miks tuo on ihan hyvä tuossa? Mä tästä pääse. Kylläpä meni riiveri alas. Mäkin kahtelin, tänä lentää toinen. Shoot the fucker, shoot the fucker. Taas lentää tossa. Nää ne ampuu toisiaan, which is better. Mm. Tota... Tuolla on taas yksi. Silläkin tekee ihan hyvin damage, jos vaan osu. Ah, siinä taisi tulla moskitto kilasisti. Mitä sitä tosissaan kartasta näyttää nyt? Se näyttää siltä, että jos minä vien tämän suuntikaan eteenpäin, niin se räjähtää. Meitä on 20% tässä osiossa, että tota, nyyp. Tässä on lentokone, ettei jossain päin. Joo, tossa mä näen. Mä melkein osuinkin. Taas ampuu jostakin. Tätä kehtaa kyllä tosissaan lähemmäs viittää. Tästä tulta päin kuin mikäkin maa. Ainakin kahtoon muutukset. No, meitä on prosentti vähemmän kuin äsken. Spädillä joku. Ai. Headshottasin jonkun vahingossa. Sattuuhan näitä. Sinne suntikalle päin tulee lightning. No eipä tai jokka sit taas pidä. Tässä on aika hyvin spawnaan porukkaa, että onne vaan niille. Sillä yleensä yksi hullu heavy ainakin sattuu siis sekka. Ai. Hetki, onks toi vihollis liberaattori? Tohon perkele. Onks tota... meidän liberaattori? Sinisiä vastaako, kun me ollaan täällä hyökkäämässä? Kumpiakin. Just se rupesin katsomaan, että tänne tuli droppodilla punainen tyyppi. Ai jumalauta, sinisiä puskee tänne ihan törkeästi. Nyt on 50% sinisiä. Kuinka pahasti mönkään tää voisi mennä, että menee tänne ylös? Aika hello. Paljon. Muista pistää se shieldi aina päälle sille. Joo, en pitkin kestänyt henkissä. Sä et varmaan sitäkään tajuu käyttää. Ei.
Ei jaksa. Aina F-ää päälle, kun tuota, when in doubt. Se toimii kaikille. Kalaksi. Joo, se on nimittäin tupla tyyli heltit sille. Which is nice. Tiedän botani wingeltähän sai tankkeja. Jep. Ai mitte meni laittiin. Aivas. Aika huolettomasti on paikallaan nää meidän lentsikat täällä, vaikka täällä lentää näin paljon tätä vihollislentsikkaa. Pitäisköhän tehdä Valkkeri, josta on lisää panoksia. Se kovin monta on. Galaxy kill assisti. Sieltä tulee taas jotain paskaa. Mun pitää lähteä tästä. Mä oon tullut latalta sen verran, että... Tämähän on suuntikka. Onko se peräti meidän oma? Ei. Itse lataan nyt. Tää on hyvä, kun nää meidän jätkät ei tota niinku viitti ampu mitään. Ah, sieksä ajaa parkki. Okei, mä otan siitä korjasta. Tää menee helposti tälle. Panoksi. Joku ampuu sua. Yllältä, platalta. Joo. I'll be on my way then. Meidän omaa suntikaan jo vihollisen flashin päältä. Niin siinä meni flashitielle. Ai. Mikäs täällä menee? Ei, lokkee. Mitä? Lisälukkoa. Karkuun! Mitäs se näyttää tuo meininki? Siis edelleen, osta tota, kans siihen tota, niinku, noita, se antilukko siihen laitinkin. Se on ihan paras. Vitsi, se on nimittäin varmaan ärsytä. Mulla se taitaa olla täysillä. 15 sekunnin välein sä voit heittää se antilukon. Vähän varmaan tosi veemäinen niinku, yrittää ammuskella sitä. Tää on vähän niin, what could go wrong? Niin täällä on sitten panoksia tässä. Mä tulin tähän takas tähän äskeiselle paikalle. Incoming enemy aircraft. Niin siin. Meneekö tää meidän sakkiin sinne platalle? Yksittäisiä aina välillä. Eli ei kauheesti. Ei hirveellä pitkällä kyllä mene. Airborne target identified. No se oli ainakin nopea syöksyläntä tuo. No tässä onkin hyvä aikaa laittaa noita panoksia tuon vehkeeseen. Ainakin tässä on zoomikin, aina unohda sen. Ammo capacity. Eihän tää ku 50 maksaa seuraava. Oliko sielläkin tiukka paikka? Säkin rupesit vähän huokailemaan. Oliko se jotain hässäkkää? Ei, ku huvitti vaan, kun just Lightningin veti hirveellä rallilla tonne tukikohtaa sisään. Minun Lightningin hajoo kohta hirveellä kiireellä. Tuli toinen vastaava vastaan. Mä ostan. Mulla on Lightningissa... Osu mihinkään. Mulla on nanite täysillä Lightningissa, mulla on kaasut täynnä, IR Smokeit täysillä ja mulla on Razer High Speed täysillä. Pitäisikö sitä ostaa noita utilityä, noita reload speedia, mutta maksaa niin perkeleesti. Perkele. 75 millisekuntia latausajasta pois.
150 serttiä. Vähän niinku semmonen. Ja seuraava panos-upgrade, 150 serti. 2 panosta lisää reservi. Huikeeta. Niin. Okei, maksa vaiva. Saanko näihin jotain? Bulldogin voisi ostaa vaikka. No joo, mä säästin johonkin isompaa. Nää on ihan perisestä nää muut. Let's go! Ei tarra. Niin meidän näistä tankia ottaa vai? Mulla on vielä suntikka ehjene. Attack! Voimme tulla hakee sut, jos haluat. Ei. Kyydissä. No. Meidän se pitkällekin ajella. Ne on niin pitkä kun tää posahtaa, mutta mulla on tylsää, niin saisit olla tuossa M20-pisessä ammuskelemassa kaikki, etkä liikkuu, no, mikä se, eli. Kyllähän se. Koska tämähän on ihan selvä assaulttimehe tämmönen helvetin joulukuusi. Mut se on ihan hyvä nykyisin, se on vähän niinku ennen vanhaa tuo M20. Meillä on perässä lentsikka leijuu tuossa. Boks. Tai toi mikä räjähti. Joo. Päivää, päivää. Panoskuriiri. Meillä on lightningeja vähän niinku kaksi kappaleita. Ammun niitä! Koko ajan! No. Nyt on meidän MacRideri tosta aika ilkeesti. Itse savuttaa jo. Niin, se on aika hyvä. Ai vitsi, kun ois saanut kiilattua sen. Panostolpalla tyyppi. Panostolppa, panostolppa takana. Siinä on muuten toi kai perus pimeänäkö tossa. Joo, niin on. Lentsikam. No ei se mitään. Panostolppa, panostolppa, kaksi tyyppiä. Kaksi tyyppiä tässä. No ei se mitään, mä ajan sen yli. Repsistä. Ei se edes kuollu. Vielä ampuu tuolta. Sieltä. Kuollu. No, missä porukka? Ota vähän ennakkoa niin. Oho, vipereita kaksi. No ne samat viperit. Boombox. Oh my god, mä ampuu fallanksi. Lightningista saa vielä killassistia siitä, mutta. Ne on se ei pitkälle kestänyt. Otetaanpas kunnon tankki. Tuo tää miehistötankki on vähän tommonen kyseenalainen. Niin. Tarvitaan taisteluvaunuja eikä rynnäkkövaunuja. Kyllä sekin on hyvä. Jos tossa olisi kaksi ollut, niin se toinen olisi tippunut tuossa. Eikä ne olisi sen jälkeen meitä saanut. Tää on... Hetkinen, mistä sitä saa? Ihan vaan toista puolta. Mennessä vaan tonne tien puolelle. Toiseen kulmaan tällä. Otan ihan ton FPC:n tankki. Häsken. Noniin. Kes tuota on? No niin, lightningi on tuo toisella puolella. Toisen puolen pädillä. Se ainoa se. Kuka siellä ampuu niitä? Hei, lopettakaa. Stop it. Stop it. Joka lentää yli. Niin, mulla nyt ei tässä oikein jaksa olla mitään suojeluvaistoja. Tässä on tyyppi. Hop. Täällä on tyyppejä vähän liikaakin minun makku. Tää on koko tää kivikko täynnä tyyppiä. Kaksi tappoa. Tossa on eessä tyyppi. Nää tyypit äsken ampu meitä. Moi jätkät. Coming through. Oh my. Ihme tosta selvitti. Sanoin, että aika paljon porukka. Onks tuo Sphere-vallanksi vielä ehjä tuolla? Ops, on saa. Coming through! On siellä ainakin toinen. Ah, ja se toinenkin on. Mä tein tämmösen. Wihii! Koska joku ampui meitä tuolta toistakin suunnasta. Kuka ampui meitä täältä? Mä en tiedä. Paks turretti meni rikki. Se meni ihan näkymättömäksi. Siinä, moi.
Pichu! Olisiko yrittää ampua noita jätkät? Moi! Pichu! Tapoit se kaksi. En kai. Meniskill. Joo, tälleen me mennään. Hyvällä drive. Aina kun siinä on pomppupädi, sen takia täällä pyörii noin paljon porukka. Maksi. Kuka ampui täältä? Spujuura oli ainakin tyyppi. Täällä. Tuolla on medikki. Joku meitä ampui tästä äsken. Mikäs tuolla? Oho, se oli hevin mies tuolla vasemmalla spawni ovella. Aika jännästi spawni. Ihaa! Pikakorjaus. NYT. Nyt! Mä näen enää. Let's go! Tuolle maksi. Mä vieläkin ehdin. Speed one. Hei, mihin sä meet, Maxi? Karkuun on vastaus. Tuo mutta tuo fallaksi ehjä tossa, eikä tää mennä kauheesti. Mikä savuttaa? Se fallaksi. Tossa tyyppi. Se on aika monta tyyppiä. No, ammuin yhden. Puolella. Puun luona on yksi. Ihaa! Ukka ei osu kyllä mihinkä. Ihme kulttu. Au. Oho! Mikäs tota, se oli? Tota... Perkule. Vitun oikeesti... Siis noi on niin perkele ärsyttäviä kuin voi olla. Mut 95% antitankki turretti. Joka ei oo muuten huono idea. Mä saatan jopa harkita ostaa MacRiderin Acquisition Time 400 serttiä. Se on aika... 90 sekuntia silti saa pois ajasta. Ei, mä saatan ostaa ton seuraavaksi. Tosi Joni sanoi, että siellä on MacBurneri vitsi täysin tässä. Se vaatisi 1500 vielä lisää mulle. Oh, nanitetkaan mulle jo täysillä. No niin, nyt mä ainakin tiedän, mihin mä säästän. 500 sertti on minimipanostus seuraava. Nää jätkä tetsaa siellä. Tänään mä tetsaan täällä. Jään kohta vihollisen tankin alle. Eikä se huomannut mitään. Mä tuun flashilla hakee sut. Stay there. Ei ne mua voi huomata, jos tuun sinne flashille. No kai mä sitten palloinen täällä piilossa. Täällä on kolme pientä lentokonetta. Ei ne huomaa mua. Mä lähden siitä, että ne ei huomaa mua. Tankki tuli jostain ja ampui. Oh no! Että ei tarvi hakkea ennen. Oh no! Oh no! Tutko silti kyyti? Paikallaan. Vitsi, mikä pulkka tää on nykyisin tää flash. Nappaa mut sitä botaniwinkiltä. Joo. Mä tässä tällä ovella just millä puolella oot. Ootas, kun mä otan singo itselleni. Perkeleni vie aata. Just niin, että talking about turhista sijoituksista. Mulla on... Mehän kyytiin. Ja... Painapa tähtää sitä. Mulla on oikeesti termaalinen furry siinä. Flashissa. Joka mennä. Joo. Tämä taistelupanssari vaan lähti nyt. Ja mulla on tässä vielä... Thanks. Mulla on vielä panssaritkin tässä. Tää ottaa vähemmän damaa käsiaseista. Edelleenkin yksi AP-panostus ei paljon auta minua sitten, jos osuu.
Ai hitto, kun tää pomppi. Tää tankit jostain, ne pääsee singolla ampumaan. Mä menen tänne, missä oli ihan perkeleesti sakkia viimeksi. No niin, mutta täällä oli lähinnä jalkaväkkiä. Tää kai tällä rynnäkkökiväärin kappi tässä on. Mä menen tästä ylös. Okei. Läikkää gläb. It's fine. Fine. Ah, tää onkin suljettu. Ei se mitään. Tää on ihan kauhea pulkka. Tää ohjattavuus on niinku jollakin helvetin kenkälaatikolla. Tosin kenkälaatikossa on jarrut. Siis kenkälaatikko ohjautuu huomattavasti paremmin, että se on minun mielestä loukkaus kenkälaatikko kohta. Tää myöskään ei vedä ihan kauhean hyvin, niin kuin näkyy tuommoisessa tiukoissa paikassa. Pientä turboviivettä. En edes käyttänyt turboa, vitsi. Turbolla tää kyllä lähtee. Mun pitää mennä toiselle puolelle mäkeä. Okei. Woohoo! Oh! Pyörille! Ei muuta kuin menoksi. Auta, mä vähän... Mä vähän fiksaan. Sä jäit? Mä fiksaan tän mapon. Ai. Kestää kato paremmin seuraava alasmeno. Mä otan uudelleen ton mäen, koska... mitenhän tohon mäkeen pitäis mennä? Kovaa. Jos mä oon mun singolla perästä, niin auttaiskohan se? Joo, se auttaa ihan perkele. Tee se. Mä sanon milloin lähetä. Kyllä mä näen. Noni, let's go! Oho, nyt kyllä otettiin aika paljon. Tuo on niin hyvän näköinen, kun se niin casualisti lattaa sitä, vaikka tää pyörii ympäri tää koko mopo. Siis mä vaan ihmettelen, miksi täällä ei oo ketään vihollisia. Pitäisikö meidän valota toi piste tosta? Tää näkyy tossa vasemmalla, että se on lukossa tämmöstä. Ah, okei. Okay. Tossa ois kato nyt tommonen polku, niinku näkyy, kun katot perästä. Mm. Niin sitä vois mennä tietysti siitä, mutta mä yritän siitä... Eihän menny sieltä ruveta. Hei, mä yritän tästähän tosta... saa hyvin valttiin. Mä yritän tosta jyrkimmästä kohdasta tästä, kato, tältä kohdalta suoraan taaksepäin. Joo, toihan on ihan hyvä. Se on tommonen leveä, niin se ei kimpoisi. No kun se on yksi lopee, niin se menee paremmin siitä. Niin. Ja siis se on tommonen vähän leveempi, niin... No niin, täällä! Op! Noni! Läikkää kyllä. Ja sitten hypätään täältä turponka alas. Ai hypätään, no hypätään vaan. Vois ottaa vähän silleen niinku ton mäen suuntaisesti, jos saatetaan selvitä hengissäkin, joka se... Ui, bonusta! Mä en halua tonne jumi. Oh, lentsikka. Ei se meitä näe. Jää kattomaan. Vittuu noi tyyppi. Todennäköisesti jäiski. Lennetään lentokoneen yli. Otettiin muuten kaksi aksiaalista turnia tossa minun mielestä. Varmaan hyvä tuolla pelkäjän paikalla olla. Mm? Ihan metkän näköistä hommaa. Hyvin sä vedät. Tästäkö seuraava? Mä en näe kuin taivasta. Aihän ei ees räjähetty. Tultiin muuten aika kovaa alas. Kolme lentokonetta näkyy tuolla, ennen meitä on huomioon. 4-5. Huhhuh. Ehkä sen takia täällä on niin vähän porukkaa. Täällä saattaa olla miino. Ai, viholliset! Toi... Oh shit! Mä kuolin. Hyppä kyvistä, jos oot hengissä. No kai sitä sitten pitää. Sä voit ajaa sitä! Siinä tapauksessa. Taisit kuolla. Joo.